Kävelen tuossa saunavehkeen mukaan. Saunavehkeen? Yhteen saunaan. Voitais johto tähän lähteä. No, lähdetään johto tähän, onko se kerran peli. Tarvitaan henkkareita, kun ei hyppää. Meidän mersu on parempi kuin sun mersu. Kyllä mä varmaan sen SM-jouden ottaisin. Älä nyt. Mitkä fiilikset? Aika HC, aika HC. Erittäin pätevä fiilis. Nyt voisit lähteä sinne bisselle. Joo, mä olin just sanonut, että vielä näihin tunnelmiin, näihin kuviin kaljalle. Smeiko on aivan sanatu, mutta ei mitään. Tosi vaikea kuvailla kyllä tuon jälkeen yhtään. Mitään vitsit. Ei pysty. Nyt ei pysty. Audi.
Mulla meni aivan jumiin päin tosta. Mulla on ensinnäkin silmänpaine tuossa hypyssä, niin tota, ei pystynyt pitää silmiä oikein auki ollenkaan. Ja sitten olinkin tämän näköinen koko hypy. Mutta siis, onhan toi siistein juttu, mitä on tullut tehtyä ja varmaan uudelleenkin tuo hyppäämään. Tuossa oli pöliä se, että 160 olisi maksanut GoPro se kuva, mikä ne, mitä ne otti siinä koko matkan. Se on se vähän turhan kallis ottaa tuota 5-7 minuutin pätkästä GoPro-kuvaa, niin tuota, maksaa semmonen summa, mutta joo, en tiedä mikä tuli, mutta kyllä meni ihan meni jumiin. No, tässä tuli varmaan tämmönen tosi lyhyt tosi lyhyt pätkä tämmönen. En tiedä minkälainen. Anyways, mikä laittaa tämän teille tuonne, niin katselkaa sieltä. Se on moro soronoa.